No niin, sehän on jo uusi päivä taas alkanut ja tänäänkin vähän erilaista aktiviteettia. Tuossa aamupalan kävi just syömässä. Sitten lähtee huoneeseen vähän lattaaleen puhelinta ja katsoo, että kamerat on kohdillaan. Täällä sitä mennään. Kohta ottaa tuosta, että hissi tulee ja pääsee valmistelemaan. Ei muuta kuin jatketaan. 7, 5, 6, 4, 3, 2. Häh? 0. Kakkosesta kellari, onkohan se semmonen nopea puotus? Ei siinä on infokerros 0. Tää on hassu tää hissi. Tosi hiaasti, niin ei tarvitse kovin luja ollakaan. On jo pysähtynyt. Oho. Mihin se meni? Tuo roskatettu latte. Näin. Ja täältä 603. There it is. Nonni. No niin, kyllä se tuolla huoneessa sohjaa pukkaa, ei voi muuta sanoa. Yritetään nyt vielä perussuomalaisella sisulla pärjätä ilmastontekoon. Ei niitä ennenkään vanhaa ollut. Onhan ne ihmisten pakko ollut pärjätä. On se mini-tuuletin kyllä siellä, mutta ei siitä nyt apua. Yöllä siitä oli vähän apua, että pitää katsoa. Otanko vielä tänään, otanko vasta huomenna se ilmastointi. Luulettamatta se vasta huomenna. Tänään on tämmönen, sovitaan, että se on hikoilupäivä, niin se oli kyllä eilenkin. Joo, täällä on porukka aamutuhinoissa. Maalailee seiniä ja vaikka mitä. No ei se täällä hirveesti hälinää oo. Illalla tää oli ihan täynnä ihmisiä. Mutta sehän se. Mitä 14 tuntia, kun täällä on päivän pituus? Saa oikein katsoa. Joo, ja vettä saat onneksi joka nurkalta, ettei tarvitse siitä miettiä. Mutta meidän unohtui muutenkin äsken ottaa vesipullo mukaan. Sieltä saa kans vesipuistoon noita. Ja noita kaikkia matkoja. Tää on kiva pikku katu tässä. Kiva rauhallista. Illalla kun kuvaa taas, niin mä käyn illalla tänään varmaan sillä vanhassa kaupungissa seikkailen. Nyt käyn pyöräileen tuolla, en tommosella. Ja tommonenkin olisi hieno. Skootterikin olisi varmasti kiva. Enkä löytänyt tuosta sitä sivua, mistä se saa, kun en mä ainakaan huomannut. Siinähän on hieno rakennus, kirkko. En tiedä onko tullut videolle, mutta ei se haittaa. Ja portaa. Ottaako ylös? Hassu tuo piha, kun on tommoista kiveä. Ja hassusti vaan mitään liian. Hassusti laitettu tuo. Täällä siivoillaan paikkoja. Se joku aamukahvilakin, se oli se joku. Muista mikä nimi. Se on vähän tämän tapainen mikä tässä, että on näitä lehtiä ja näitä. Joo. Vaatekauppoja vaikka muille jakkai. Nekin, että mistä kannattaa ostaa sitten paita. Tai niinku tommonen. Yksi tulijainen ainakin on jo hommattu. Joo. Täälläkin on vaikka minkä näköistä. Se on ihan käsin tehtyjä nahkasandaaleja. Täällä on paikat auki. Kuminpäistä tekee, ostaako taas? Olisikohan se pyyhe ostaa, kun Teneriffalla käynyt 2 kertaa, täällä ekan kerran, niin kai se pitää pyyhe täältä ostaa. Että ostaisiko tuo? Käy pyöräilemään, mä ajattelin käydä uimassa nyt. Vedessä, no en kai vedessä. Meressä käy uimassa. Ainakin pulahtaa, jos ei muuta. Kun on yksin, niin ei viiti niitä tavaroita hirveästi jättää. Täytyy pitää silmällä.
tämmöstä täällä. Kivan näköisiä. Napoleon Restaurant, sitä vastapäätä piti olla vuokraamo, niin katsotaanpas onko. Joku tulee skootterilla. Siellähän niitä on. Siellähän niitä on. Siellä on 1. 2. Toinen on niistä mulla. No niin, pääsee tommoseen korikin ees ja kaikki. Lukot ja kaikki. Ja mä olin tuossa, mä kävin ennen tuossa Sparissa. Tää tuli tälleen tää, joo. Enpä mä edes ajatellut, kun mä tuolta eilen mennyt. Mä tulin tuolta jostakin. No, täällä on kyllä kujia ja kaikkea mistä pääsee. Joka paikka. Ei mitään, me jatketaan. No niin, siinäpä on nyt GoPro asennettu rintaan ja minä lähden jatkaa sykkelöintiä, niin mä pistän sitten GoProlta tähän pikku pätkää. Katsotaan minkälaista tulee, mä leikkaan se sitten. Ei muuta kuin matkaan! Tulin käymään tämmösen vähän niinku kreikkalainen ekspertti. Tulee meille ekspertti noista väreistä. Minkä hintasta huvikseen täällä smekiä on ja mikä on mokkamasteria. Ei näköjään. On täällä. Joo, se on samaa hintasta kuin Suomessa. Joo, ei näitten kohdalla ole mitään erikoista. Airfryeri, pitäisikö ottaa hotelliin se airfryeri? Satasella siitä. Arjeteen. On monenlaista. No niin, pyöräily jatkuu. Tästä mä katsottelin, että tässä tehokkaampaa käsipuhallinta ladattua. Se on aika mitätön käy. Se on noin lapsille tarkoitettu. Jatketaan. Ei ollut Kreikan ekspertissä semmoista puhallinta, mitä etin, mutta tänne asti on tullut. Tähän aluetta tää on, mutta jossakin tuolla kohta pitäisi olla semmosia jotakin hautuu maa tai joku vastaava. Se pääseekö sinne kävelemään. Oi että, siellähän on kunnon rantaa. Sinne pääsis tosta. Mikähän liettuosa onko tuossa? Mietitte tuossa vanhukset. Onko tuossa joku vanhusten talo tuolla jossain, kun ohjaavat noita? En tiedä, mutta rantaa piisaa tässäkin. Tuollakin kaukana näkyy vuoria. Onko mä mitä tunnin vasta, kun mä oon tullut? Ja en edes tuntia ja mä oon näin kaukana. Kyllä tässä niinku 6 tuntia, niin kerkeen tekee vaikka mitä. Teekö sitten syömässäkin vielä jossain. Jes, jatketaan. No niin, nyt ollaan Pyhällä temppelillä. Tännehän saa ihan tulla näköjään, en minä edes ajatellut. Tiedä koskaan mitään kieltomerkkejä, niin piti tarkistaa. Täällä on muutama hauta. Se temppeli ilmeisesti. On täällä valkosennaa. Täällä on aika hienon näköisiä nää. No, täällä on pyörällä ihan näppäräinen. Tää on niin iso tää alue. Täällä vissiin autollakin tullaan näköjään. Niin täällä pyörälläkin saa mennä. Toisesti kuuluu ääni, kun mä en tiedä. Tuulen kohina kova, ei oo mikkejä paikalla eikä mitään. Pelkällä puhelimella nyt kuvaa. No, se on ihan kuvat ja kaikki näissä. Hassuja. Mä tiedä, miten ne tänne laitetaan nämä. Onko ne nouse vaan tommosen kopeissa ne edes menneet. On monenlaista. Erikoisen näköisiä nämä autot. Hienoja. Tuo on valkoisia kiviä laitettu oikein. Onko viimeisen päälle laitettu? Muistetaan varmasti. Tämä henkilö, josta näkee tuosta kuvastakin, että minkä näköinen se on ollut. Suomessa lukee vaan nimet, niin kuin tuolla Ruotsissa tuolla lukee nimet.
Ei tälläkään kaikissa ole kuvia. Aika suurimmassa osassa minun mielestä on kuva. Ja se kuuluu tähän kulttuuriin. Laittaa se kuva siihen. Tosin 3 vai 4 tossa on samassa hauvassa. Joo, kyllä tämä on hienoa paikka. Jo GoProlla kuvailen tuota pyöräilyä. Ei tulisi liian pitkää pätkää pelkkää pyöräilyä tai laittaa omana videona pyöräilyä Roodoksella, niin ei tuu tähän samaan. Se on muuten liian pitkä sitten vetteistä kattua. Tulee pätkiä missä pyöräilee. On tää kyllä. Tietäis vaan näitä etätyyppejä nää on. Onko täällä jotakin erityisiä? Kun noille osalla on tommosia niinku vitriinejä oikein. Vitriinejä osalla oikein täällä. On kyllä pysäyttävän näköinen hautuumaa. Rauha heidän sielulleen, ketkä täällä on. Tänne ovat viimeisen lepopaikkansa saaneet. Jatketaan. Tämä hurjaa hommaa mennä täällä autoja seassa. Ei se auta. Seuraavana kohteena sinne puisto. Missähän se on? Oliko se tuolla? Siellähän se on. Sinne pitää mennä seuraavaksi. No niin, pyöräparkissa. Lähtään kattoo vähän mitä täällä näkyy. On mulla GoPro päällä, ei. Joo. Täällä on tämmöisiä hassuja lintuja. Mitä nuo? Onko ne niinku... Ne on niinku sorsa näköisiä, mutta... Tämmöisiä mustavalko-punaisia. Aika hassu. Hassu näköisiä kaakkaakkeja. Tosiaan. Täällä menee nyt joki. Mä rupesin katsotaan, kun mä tulin jo 7 lähteelle, mutta tuskin mä niin kauas on tullut. Tuolla on lintuja. Kirjoittaa. Mitähän sorsalaji tuo on? No niin, uskaltaako tästä käveä? Miksipä ei? Tää tuli kissakin vastaan. Miu. On melkoista. Meneekö se näkymä? Tää varmaan kävellä tuonne jonnekin ja katsoa. Tää oli joku puisto, mutta en muista mikä puisto. En lukenut missä. Kisu menee siellä. Selkeä tuossa koloja. Joku siivua tuolla. Siinä kisu. Täällä on tää hassuja linja. Sorsi. Ja koska käykö ne kimppuun. Koska ties ne käy kimppuun nuo linnut. Ihan eilisen päivän tuttuja. Siihen mallin pääsulkia nosteli siinä. Tuppa lähemmäs vielä. Onpa kyllä kivan näköinen alue. On vähän ehkä siistiä, tätä sais varmaan. Eihän ne joka paikkaan aina kerki. Se on varmaan täälläkin sitten. Ne on niinku kuolleen näköinen puu. Rahat loppuu keskään. Täällä vettä tulee kivasti tuolla. Ei maha ihan olla juotava. Joo, se on. Tulee jossakin tuolta. Mistä se tulee? Tuolta. Tuolta jostakin tulee. Ei tosta yli. Sieltä valloo. Tällä tuo sirkutusääni, kun se on tätä. Roskitettaanhan täällä näkyy aika paljon. Mitä täällä tapahtuu? Roskittamistahan täällä on näköjään. Voi voi. Täällä on porukka kyllästynyt. Roskitatte, niin eipä siivotakaan. Tämmöstä tänään. Vähän erilaista. Oi. Tuolla oli tommonen silta tuolla. Oliko täällä joku silta? Oli. Täältähän mä pääsen takaisin. Oh.
Kyllä on hienon näköistä. Kuivan näköistähän täällä on. Mutta ihmeen hyvin vihreänä nämä on pysynyt nämä puut. Vähän henkiröhyiset. Joo. Komian näköistä. Ai, ja siltä oli vähän heikossa hapeessa. Ja siltä oli vähän heikossa hapeessa. Vähän notkuu jo. Voi hyvän tähän sen. Saa nähdä. Kestääkö nämä lankut? Hyi, kauheat rupeaa ahistaa. Hyi. Hyi. Mikäs sinne? Nätti valkoinen lintu. No otetaan kuvan. Saa poika kotona ihmetellä ja sanoo käkkäk. Täälläkin on käkkäk. Niin. Siinäkin on 2 käkkäk. Kyllähän tuonne ois varmaan. Mikä? Tuo on jännä tuo ääni, että mitä varten se on? Tuollahan tulee tämmönen joki näkö. Pitkä tommonen joki. Tää on joku niinkö tulvavesi joki tai semmonen valluu mereen. Joo, mutta mäpä lähden jatkaan tonne pyöräilyjä kohti. Taas on edetty. Pitkän matkaa. Jossain tämmöisessä. En mä tiedä mikä paikka tää on. Tää on kivaa. Tää on mukavaa seikkailla pyörällä. Aika hurjaa vaan nyt autojen seassa mennä, mutta ei se auto. Mennään mitä mennään ja painetaan toiselle puolelle saarta seuraavaksi. Ai että, kyllä on mukavaa. Eskortti meni. Oli tuo, mikä eskortti se on? Ei ne mitään 3 tonnisia, kun mitä ne oli. En muista enää. Maisemat on hyvät. Ehkä vähän kolkot, mutta peruskreikkaa näyttää olevan täällä. Valakosta ja valakosta. Valakoinen on hyvä väri itse. Ei kuumu niin paljon. Tuonne päin seuraavaksi. Ai että. Oi, tää on kyllä niin mukavaa. Ei voi muuta sanoa. Maisemat. Pian olla jo toinen puoli saaresta näkyvissä. Ai. Turkkikin on vähän tuolla pilven peitossa. Hienot on maisemat. Tuonne noin. Rock and roll. Joo, niin kuin mä sanoinkin. Että olisi hyvä, kun täälläkin olisi sähköautoja paljon, että olisi niin rauhallisemman kuulonen tämä saari. Että jos kauhiaa, pörinää ja meteliä. Täällä nyt tuntuisi, että kestäisikin ne akumtentti, onhan se homma saa tänne niitä roudailla. Mutta minäpäs jatkan matkaa pyörälläni. Okai. Ei pilven hattaraa, mutta maisemat kohdillaan. Cappuccinot käyty juomassa, ai että oli hyvää. Saispa Suomestakin, no varmaan saa. En ole ostanut yleensä. Ehkä rupeaa juomaan ravintoloiden cappuccinoja. No niin, erilaisia, hyvin tehty. Pyörä pelittää. Sieltä tulee lento. Ei tarvitse lähteä spottailemaan noita erikseen. Näkyykö se siellä? Mennään ite mitään. Tuolla. Mikä kone? En tiedä mikä se on. Tässä näitä spottailee ihan hyvin. Mä mietin aluksi, että mä olisin lähtenyt pyöräilemään sinne lentokentän juureen, mutta tästähän nyt tietenkin pääsisikö pääsee tonne alas. Sieltä sitten tuonne kentälle päin. Katsotaan miten aika riittää seuraavaan kohteeseen. Siitä lähtee. Kauheako tuulee. Tuo tie menee tuolta noin. Tuonne olisi päässyt lentokentälle. Se voi olla, että mulla ei aika riitä siihen nyt. Kyllä mulla vielä muutama tunti on, että voi olla, että mä käyn tuolla vielä pyöräilemään. Mä menen vasta nyt sinne toiseen paikkaan ensin. Katsotaan mitä jää aikaa. No niin, tullaanpa katsoa vähän antiikin roodasta.
Antiikin ruudusta katsomaan. Se hirveästi tätä pitemmälle näköjään pääse. Tuonne ei varmaan pyörällä saa. Eikö se on portti kiinni? Kyllä on hienon näköisiä. On ne ollut hienoja rakennuksia. Siinäkin näkee, että se on ollut tommonen joskus. Se on ollut semmonen joskus sekin. Se on sitten joku takia, sodan takia tai jotain purkaantunut siitä sitten. On hienon näköinen on Antiikin Rodos. Ja täällä varmaan on vielä lisääkin noita. Tiedä miten tonne pääsee tonne. Tuoltahan sitten pääsee vissiin kun menee vaan ajaa ympärystä. Oikein pyöräilee, katsotaan tää näkyy. On hienoja. Tuulee, ei voi mitään, mutta nämä maisemat on hassun tommoset sumeat, on niin kuuma vissiin, katsotaan. Siellä on se meikäläisen määränpää tuolla käreessä. Ja taas pongattavaa. – 14 kilometriä olisi lentokentällä. Kyllähän sinne voisi mennä, mutta ehkä mä tänne jään kuitenkin. Pitää käydä syömässäkin vielä jossain. Ei tuuperu tänne ihan kokonaan. Ei pelkällä kahvilla jaksa. Katella tässä vähän hotellia. Tästähän mä tulinkin, linja-auto tuli tuolta. Tuolla olisi lentokenttä tuolla. Mennään näille tänään. En nyt ihan lentokentälle asti päässyt, mutta tulin tänne kun tuolta tulin, niin kuvasin tuolta sitä reittiä, kun ajelin tuolta pyörällä. Niin kyllähän sinnekin menisi tuosta. Tiedä vaan näitä ruokapaikkoja, tässäkin jotakin toisten koteja vai mitä nuo on. Täällä vaan rannikolla tuulee, pitäis käydä pyöräilemään vielä siellä. Toisaalta mä oon kiertänyt jo tämä iso alue tästä. Yllättävän nopea täällä pyörälläkin pääsee. Mä säästän luontoa siinä aika paljon, kun mä sähköpyörällä vetelen täällä. Tässä on aika tyhjän näköinen ranta, että en tiedä miksi. Tuolla kiviikollakin joku uiskentelemassa, että ehkä ei ole niin semmonen yleinen ranta. Ehkä mä menen sitten tuonne takaisin, missä mä äskenkin olin. Niin mä menen tommoista eri reittiä. Katsotaan, jos mä saan kuvattua. Jaa, mitenköhän käy, jos saas nähdä. Ehkä mä uskallan mennä pyörällä sinne. Ajelee nätisti. Kiva hiekkatie, vaikka tää nyt kävelyille olisi tarkoitettu vissiin, mutta varovasti kun tässä kurvaille. Ei oo mitään hätää. En mä nyt yleensä, jos mä kävelytielläkin ajan, niin kyllä mä nyt huomioin, mä käytän kelloa. Mutta tuo äskeinen juoksija, niin ei se edes kuulu mua, kun mä painan kelloa. Lähdetäänpä tänne. Tätä pitkin mennään sinne rantaan takaisin, mistä lähettiin äsken. Pikku hengähdystauon ja uimisen jälkeen. Tekipä hyvää käydä pulikoimassa. Tuossa kävin tuolla noin. Siitä tulee video erikseen. Ehkä nopeutan sen. En tiedä. Katot. Ai. Onneksi on uimasorsut jalassa, niin helppo mennä uimaan ihan milloin vaan. Kyllä Okai on pelittänyt. Kyllä. Mä en tiedä, että moottorilla kuumene tosi paljon. On se nyt jäähtynyt, kun se on tässä puolisen tuntia ollut.
Mulla tuntuu niinku jalka melkein palannut, kun osui jalkassa. Jatketaan tuonne kaupunkia kohti. Ja saaren käleissä. Kyllä sitä oli kaukana. Vaikka tuntuu, että oli tosi kaukana. Ei hirviä kaukana loppupeleissä ollutkaan. Nonni, sitten vielä pyörällä tuonne satamaan päin vähän ja sieltä oikealle. Ja pyörän palautus hetken kuluttua, jonka jälkeen menen syömään. Tää on niin kiva tää pyöräily, että ei tältä malta lähteä. Tuohan olisi kiva homma, toi. Hei. Miten tommoseen pääsee? Wow. Sieltä ei passa tippu. Onko ne se joku liivit varmaan? Yes. No niin, nyt on pyörä palautettu ja etsii joku kivaa syömämesta. Kyllä täällä niitä on varmasti. Ei vittu hirviä ähkyynkään ittiä vettä, ettei oo sitten ihan kanttuvei koko ajan. Hotellissa on niin saakelin kuuma. Ja se varmaan se ilmastointi, minkälainen se on, että vais nyt ihan jääkylmää pukkais niskaan. Helpottais. Mennä lepäämään esimerkiksi. Mä kuvasin jonnekin ihan muualle. Kata eteenpäin, niin ei mene leuan kuvaamiseksi. Katso tässä on niitä ravintoloita, katso joku kivaa mesta käy syömässä. Siinäkin on. Aika minkä näköistä. Sais vaan selvä. Grillit potato. Kyllähän siinä on cheesepollia ja siellä on. Katsotaan mihin mennään. Olipa kiva käydä kyllä pyöräillä. Jes, tämän suosittelen kyllä kaikille käydä pyöräillä. Itse oli eka kerta täällä pyöräilen vähän silleen, että ei tiedä uskaltaako lähteä kovin kauas. Me toimi pyörä hyvin ja ei ollut väliä oliko ylä- vai alamäki, ne aina pääsi. Kyllä. Ja näillä mennään, jatketaan. Rhodos Blue Pizzeria. Tuo rantte on ihan turhaa tossa. Mitä pyörä? Täytyisiköhän pulkkinen, onkohan tuo pöllitty? Varmaan Oulusta tuotu tänne tuo pyörä. Kiva näköisiä. Joku paita pitää ostaa. Mikä koko siellä on? Hello. Moi. Joo, mä yritän miettiä just, että kun vaimolla on. Mäpä jatkan tästä hetken päästä tuon. Se on niin hauska, kun tulee noita suomalaisia kauppiaita. Se oli se aikaisempikin tubettaja, tai aikaisempi yksi tubettaja, joka kuvasi tota samaa kauppaa. Ei tarvinnut puhua englantia, pystyi puhumaan suomea. Tää käy tosta vielä kattelee vähän, katseltiin jo vähän hintoja. Mutta erikoinen, kun se sanoi, että kortilla maksuu hänelle ongelma. Eli tarkoittaa, että se ei maksaa vaan käteisellä helpompi. Kivoja katuja. Tässä kun on tuulitunneli, varmaan kuuluu videollekin kohisi. Oi. Näitä näkee monelta näitä laattuja Suomessakin. Oi voi. Kivoja katuja. Ei voi muuta sanoa. Tuotte kyllä ottaa kuvaa tommosesta. Jes. Nyt on ollut mukava päivä kyllä. Päässyt vähän asettuun tänne, vaikka täältä vähän tuulee. Tuuleekin vähän tuossa, että katsotaan mihin mä seuraavaksi eksyn. Jatketaan. Muutama fisu.
Siellä sai ukko heitti kaloille leipää. Aivan kauhia kuhina käy tossa. Jatket. Hello kaikki katsojat. Tämänhetkiset kanavan tilaajat. Sehän rupesi tämän reissun osa 2 olemaan paketissa. Pyöräilyä ollut, kävelyä ollut ja vähän seikkailua ja saanut näyttää paremmalle puoliskollekin videopuhelussa mitä täällä on. Ja ei muuta kuin pistähän kanava tilaukseen, peukuta videosta ja muista kommentoida. Kiitos. Yllätyksenä teille tähän loppuun vielä vähän GoPro-kantilta tuosta rinnalta, minkälaista se pyöräily tuolla oli. Olkaa hyvä. Nopeutettuna 3-kertaiseksi.
Niin kauan. Tästä oli ei paljon. Koko mitä? Niin. Vartin minä ei no lähekkä. Siellä sitten Roorisen keskustan tyyli. Ei ole mitään. Anna katsoa nyt. Tuon luin. Siellä on alas. Rannalle päin. Siellä sitten Roorisen keskustan tyyli. Tossa. Täällä on. Täällä on tuossa. Enemmän viisi. Kiva hiekka siihen kävelyyn, että on tulisin aloittaa kurvaille. Ja mitä hätää? Mä tulin käymään tämän huomioon jälkeen, mutta ei se kuulu, mutta on sen. Tätä pitää mennä kantaa takaisin lähettää.